maailman päivänlaskuaika. Sillä maailma on jo vanha. Ei kaihda loppus vaivaa. Moi. Tää on vaarallisia kulmia tollasilla. Anteeksi millaisille? Tollasille teidänlaisille. Okei. Okay. Jengi katoo tosta noin vaan. Just tommosia nuoria idealista. Upsista perkele. Sä et tiedä meistä mitään. En tiedäkään. Mut sen mä tiedän, että mä oon se, joka joutuu etsiä teitä. Ne oli kaikki niin nuoria. Niin kuin te ootte nyt. Kaikilla sama tarina. Opiskelut hoidettu, ura alkamassa, elämä edessä. Niin kuin tää yksi Nelli. Se jää mulle mieleen todella vahvasti. Se sitä kämppäänsä niin sydämestään täysillä rakasti. Tiedättekö te, päät niin täynnä suunnitelmia ja unelmia, että on vaarana, että ne räjähtää. Uusia mahdollisuuksia, ihmisiä. Ei mitään sitten joskus, vaan just nyt. Sulla on koko maailma käsissä, sä oot kuolematon. Ja sitten yksi kaunis päivä ja se on kaikki pois. Oota. No mitä siitä? Juoppo horisee. Juoppa voi olla, mutta sunkin kannattaa kuunnella vielä hetki. Mä ihmettelin, että mitä täällä oikein tapahtuu. Ja sitten, mä tajusin, että mikä näitä yhdistää. Jokainen näistä piruparoista oli käynyt nostamassa ihan helvetin ison pankkilainan ja ne oli ostaneet ylihintaisen asunnon. Ja sit mä näin sen tapahtuvan mun omiin silmin. Ei nää tullut ulkopuolisten kaappaamiksi tai ei näitä hakattu kuoliaaksi. Ne jäi tänne pyörimään oravan pyörien pyöriksi. Ne tuli niiden omien kämppiensä syömiksi. Kuvittele mikä kohtalo. Mä en usko sua. Mä haluaisin tietää, että kuka tän takana oli. Kuka syötti viattomia nuoria näille asunnoille. Kuka hyöty, kuka ties kuvion, kuka pääsi osingoille. Ainut mitä mä pystyin näkemään oli miten rahaa virtas paikasta toiseen. Ihan helvetisti rahaa. Lähetään. Ei siellä ollut vastassa ketään. Ei ihmisiä, ei nimiä, pelkkiä tekaistuu veroparasiitteja veroparatiiseissaan. Se mitä nämä nuoret ihmiset luuli niiden unelmiksi olikin pankkiirien unelmia, joita ne kailotti niiden kylmistä holveistaan. Suuri maailma, jota piti nähdä ja kokea, nyt se päättyykin jo eteisen kynnykselle. Ei tullutkaan vapautta, vaan tuli velkavankeutta. Ja tiedättekö mitä ne jättää kertoa? Mitä ne ei halua, että tiedätte? Sen, että vaihtoehtoja on.